Mä oon valvotun yöradioyön jälkeen ollut onkimalla tekemässä lattiaa ja nyt me tullaan saunasta. Ja pelästyin, kun mä katsoin saunan peiliin omaa ryhtiäni. Mä en pystynyt suoristamaan selkääni, vaan siihen jäi se notko. Mulla on nikamia supistunut. Yöpuvuissa. Mekin ollaan tässä yöpuvuissa. Siihen aikaan kyllä myös kuului se, että niin kuin yöpuvuissa hyvin paljon olisi. Niin kuin vaikka leireillä, niin se kuuluu, se 70-lukuun kuuluu siihen, siihen 70-lukuun kanssa. No. Yöpuku oli tommonen, että kaikilla piti olla nätit yöpuvut. Vai nätitkin vielä? Et vois Pekka on taas törkeästi filmannut, kun mä oon katsonut täällä niitä ihania kuvia. Tietenkin. Tästä. Anne. Se itse 70-luvusta. Vielä oli yksi, missä se oli siinä kolmas? Minä. Kansiolaita. Ja sitten jatketaan Resident Evilia. Tämä on muuten tänään kaverikaan Resident Evilia. Itse asiassa kakkosta niin ihan puolesta tehdään, mutta mä oon sen labrassa. Katsokaa, Pekka ei itse voi tunnustaa, mutta hän on täys pelle. Tässä kuvassa. Mitään. Kuvan pitäjä ei voi pitää. Tässä katsoja voi tarkistaa, kumpi on enemmän pelle, minä vai Mitja. Missä? Tässä videokuvassa. Siis ihan selvästi. Tuossa tsekottais, kato kyllä tällaisia tästä näin, kato vahjuksi tästä näin. Tasavertaisuuden vuoksi voi sopia, että molemmat on pelle. Mä arvostan peliä. Mä otin ihan aloksen yks. Mä otin nää ihan kevääseen, mä oon ne sitä lähellä. Näetkö nää hei? En ole. Tässä on mun perhe. Hei, mitä sä löyt? Kuka tää on? Se on minä! Se on Katri. Heli. Kato ihan Heli. Heli on toi. Esko ja Heli. Katoinko se siisti? Tuommoinen valea sininen protee. Varmaan palaa päähänkin. Toi Esko. On. Siinäkin toi Bartomas kadu. Petra ja Esko. Oliko se silloin siis tää, tää vaimo? Siis. Joo. Tässä on, tässä on muuten Pekka, tässä on Terhi. Ja tuossa on sen sisko Tiina. Aika, onks tää niinku Esko? Ei oo. No sori, se on tää 50-luvulla. Niin, se on mun Laura. Aha, joo. Onks tää niinku sitten 60-luvulta? Ei, kyllä se on 70-luvulta. Siisti toi bussi tuolla taustalla. Täällä on leiri. Se leiri oli niinku kaikki kaikessa. Tää on koulussa. Meidän luokalla. Mä oon tossa. Joo. Aika yleistä, että oli noin tukat oli. Millä lailla tukat oli? Tolla tavalla. Niin lukuisia ne kyllä ovat. Niin. Ostaanko mä puisia? Onko pyykkipoikien ostaminen ideologista? Niin, mä en tiedä tuleeko muovipu pyykkipoista mikromuovia vaatteisiin. No muovi ylipäänsä tietysti on tää. Jaa. Mä nyt vaan.
näin sen vaivaa, että mä otin sen toisesta telineestä. Joo. No mikä se sun installaatioidea mulle on? Niin, että siinä voisi olla sellainen niin, kohta, jossa kun ihmiset kesävaatteissa on vaaleissa, joo. Niin että tiedät sä, että ne vois myös niinku, että siellä laittaa sellaisen mukavan paikan, jossa voi lepäillä. Niin, että tulee semmoinen, niin että kun me ollaan yleensä aina viety jotain kotirekvisiittaa siihen installaatioon, niin tällä kertaa se rekvisiitta olisi sellaista, joka kutsuisi ihmisiä löhöilemään. Joo. Ja sitten, että me käytettäisiin myös alustana siis noita valkoisia mattoja. Miksi tässä niitä, on valkokankaana? Niitä oli, niinku, mitä oli taidehallissa. Niin on no ne, mitä on käytetty siinä mattoperformanssissa ja sekä Ateneumissa että taidehallissa. Joo, joo. Ja onneksi niitä ei ole täällä kotona juurikaan käytetty siis. Tuhrittu. Joo. Missä ne on? Niitä mattoja taidetarkoitukseen. Onko ne tuolla tanssisalissa? On. Mikäs tämä sisällöllinen suhde on siinä? Se on vaan sitten kutsua siihen tilaan. Niin, että ihminen on osa sitä tilaa. Et sehän oli siellä taidehallissakin, että ihminen sai sellaisen kokemuksen, että tuli niin kuin kotiin. Niin jatkaa sitä ajatusta. Joo. Ehkä meidän täytyy nyt kuvata sit sitä varten joku semmoinen niin kuin lavastettu tilanne tänne kotiin, jossa ne samat valkoiset matot levitetään tänne niin, että ihminen kokee, niin kuin, että ne samat matot on ollut täällä. Kesämatot. Et se, niin kuin mä ajattelen, että se valkoisuus niin että se liittyy siihen vuoden aikaan, kun se on kesäkuussa. Joo. Niin, että siinä on kesämatot, kesävaatteet, joka jotenkin ottaa kontaktia siihen paviljonkin, että se on kuitenkin uimarannalla. Mm. Että siinä voi olla jopa siis uimapukuja tai... Ja sitten täytyy sitten ajatella, että ihmisen on niin kuin helppo tulla sellaisena kuin on. Niin. Ja siis, että tietää, että se... kuvan heijastus, että se voi osua vaikka paljalle iholle, mutta silleen, että oletetaan, että ihminen, tai mä ajattelen, että ihminen, joka tulee siihen, niin että siinä olisi sellainen kesäinen fiilis, että siinä olisi niin kuin kesävaatteita. Joo.